Hetkinen, hei! Meillä on tästä neljä, me voitais pelata aliasta. This is something special. Baby, don't hurt me. Oh. Don't hurt me. No more. Ja. No niin, kuten. Me päätettiin jo tiimit, että sä oot nyt Jepen kanssa Jamin kanssa. Jes, mä haluaisinkin olla Jepen kanssa. Joo, mä ajattelin, että me voitetaan, kun sitten olette vaan rakastat. Ei vitu Jepe, vitu on tyhmä, mitä sä toivottat? Sehän nähdään, näyttää niille. Tää on niinku ratkaisu. Sen, eikö niinku joku juttu on ratkaistu, niin sen vastakohta. Ratkaisematon mysteeri. Joo. mä en kehdä tos sanoa mitään, että niinku jatkoon, että jos sulla niinku lukee sana, niin sä et saa sanoa sitä sanaa, mikä siinä on. Unsolved, niinku se on se ratkaisun vastakohta, niin sille, se on niinku sääntöjen vastas. Mut... Sähän sanoit kukkia. En sanonut. Mikä kukki? Kukka. Sanoinko? Kesä sinne kukkii. Kukka, ruoho. No joo, se kukka just hieno homma. Sillä ei saisi nimi vaan tehdä. Lempinimi isälle tai silleen niinku... Isukki? No vaikka toi käy niinku näin vielä. Joo, tää on tämmönen ihmisrobottiperkele. Androidi, kyborgi. Juu. Tää on tuo... Vittu, milläs... Jos... Sanotaan, että iltasatu voisi olla periaatteessa tämmöinen. Tämä on niin kuin synonyymi vähän, niin kuin voisin sanoa. Mutta se olisi ollut lyhyt tarina. Lyhyt tarina? Short story. Niin. Aha, niin, mennään yksi taaksepäin. Sä sanoit synonyymi sanalle pitkä. No en minä vittu äidinkieltä osaa. Sä tiedät, mikä vittu on synonyymi, vittu. Synonyymi tarkoittaa samaa vastakohtaa, kun se on eri. Niin. Niin, niin. Kyllä. Mä otan tässä nyt näitä kortteja. Vai vittu. Tota, sun vessassa on tämmönen, sitten hanasta menee vettä siihen. Vittu, letku. Ei, kun se paikka, mihin sitä menee, ja sitten se menee viemäriä pitkin jatkaa matkaa. Eikö, mikä siinä on? Siis hanasta tulee vettä, se menee sinne semmoseen niin kuin... Viemäri. Se on semmonen niin kuin... Lammuari. Joo, ja sitten tota, tää on väärinpäin, saatana. Tää manner, millä me ollaan, niin sen maat on tota, semmonen... Tässä niin kuin yhdessä. Eurooppa, Afrikka, Aasia, Amerikka. Ei se manner, vaan sellainen liitto. Venäjä, Neuvostoliitto. Sen tota, ensimmäiset kirjaimet on niin kuin... Euroasia. Ei, vaan vittu poliittinen liitto. Pohjoismaat. Poliittinen liitto tämmönen, missä on... siis... Tää manner, millä me ollaan, siitä ne kaksi ekaa kirjainta, ne on lyhenne tälle. EU. Niin, mutta mikä se on kokonaan? Eurooppa. Ei! Se manner, sen ja sitten joku tällainen kokoontuma tai tällainen kuin yhdistys. EU-kokoontuma. Piip, piip, Euroopan unioni. Vittu, oikein Euroopan unioni, Jeppe, miten vaikea voi olla Euroopan unioni? Tässä meni yksi eteen. Vittu, Jeppe, oikeesti. Häh? Ei oo niin vaikee. Euroasia. Venäjä. Ei saata, pohjoispaat. Neuvostoliitto. Oli kyllä ihan... Kelämänkoulu Jepe tulee tänne. Jos sä oot surullinen, niin sit sä voit tehdä tätä. Runkat. Itkee. Joo. Kato. Sehän ootte aika hyvin päässyt. Tää menette vähän väärään suuntaan. Kato, eikö tää ollut se maali täällä näin? Niin Eikä aloitus se ruudussa. Kun joku tota, on jossain niinku... horisontissa. Ei noin päässyt lähtöhuudusta. Pahaenteisesti niin kuin sieltä niin kuin kiiluu tavallaan. Pahis. Vittu. Pahaenteisesti. Horisontista joku pahaenteisesti kiiluu. Mikä siis? Vakoilla. Hopeanuolessa se vitu muus.
Hopea Jepe. Inspector Gadget. Siis tota, tää niinku... Sauli Niinistö. Verokarhu. Creeperi. Vähän niinku hohtaa. Siis tää on synonyymi sanalle vähän niinku hohtaa. Vähän niinku... Esimerkiksi jos joku... Jos ei, vaan joku... Iltää. Ihan sama. Tää on yksi ilmaisuute, joka alkaa eellä enkuks. Etelä. Eikö hetkinen? Enkuks. Se on itä. Joo, just. Mitä tiesin? Kato, piste! Nice. Me liikutaan yksi, ne liikkuu yhden. Okei, okay, tän pistetään. Tää ei oo nainen, vaan tää on se, mikä niinku on elektroninen versio. Mikä? Siinä heitää vittu kaikki saatana vittu aseet sun muut. Niinku sit kun sä syöt. Mitä? No missä pistän vittu, kun sä syöt niin vittu aseita? Syön? Mitä mä syön? Mitä, missä mä syön aseita? Sun pätki ääni. Ei ku vittu, kun sä syöt, sulla aseet kädessä, sit sä syöt niillä. Siis aha, vittu haarukat suuhu. Sun, mihin ne menee? Suuhu! Ei ku vittu, se minkä vittu myöhemmin sä teet. Se vittu... Pesukone! Juu. Astianpesukone, niin. Juu. No niin, tää on... Ei se noin. Ei liiku sun metriäkään taas, mutta... Mitenkä sä aloit selittää jotain vitun naisista ja aseista, kun piti... No naiset hoitaa kei... Astianpesukone alkaa selittää naisista ja aseista, mitä vittua? No mä sanon haarukkoita siis veitsiä ja aseista. Haarukkoita veitsiä, niin... No ase... Mä sanon aina, että... Mä vittu sanoin työpaikallakin, jos missä meillä on aseita täällä. Kyllä mäkin sanoin aseista. Kyllä meilläkin päin joskus, mutta silleen niinku leikkivällisesti, mutta ei niinku kyrätetä selittää, jos on vittu alijaksessa, niin sanotaan aseista. Siinkin, mutta siinä mä olin kyllä leikkasille aseista. Aseet suuhun. Ai neljä. Aikoo Jamin vuoro, me päästään liikkuu yksin. Te ette omalla vuorolla pääse liikkuu, vaan mun vuoron. Japanissa on tämmösiä, ne on totta sellaisia... Hiroshima. Kuoli saatana. Ui vittu. Kirkossa laulaa tämmösiä porukka-ihmisiä. Mikä se on? Uskovaiset. Ei, kun ne laulajat, millaisia ne... Papit. Muslimi. Eikö, kun siinä ei ole pakko olla kirkossa, mutta siis, kun ei, monta ihmistä laulaa. Virsi, kuoro. Joo, kuoro, hyvä. Totta, täällä kasvatetaan kaiken maailman juttuja, esimerkiksi heinää, ja sitten sillä ajetaan traktorilla, se on semmoinen iso heinäalue. Vittu maatila, vittu vilja. Semmoinen iso alue, tota, millä... Minä asun missään vitun. Ajetaan traktorilla iso heinäalue! Heinäalue? Iso leveä alue, minne, missä kasvatetaan kaikkea. En minä vittu muista. Mui vittu! Jeppe! Jeppe! Ei, saatana, kun siis... sukset! On olemassa sukset, missä on niinku tää siinä alussa. Talvisukset. Ei vittu, kun siis... Jeppe, siis... Missä... Voi vittu, Jeppe! Ei tää meitä, tätä voi... Pelto on oikein! Vittu Jeppe! Voi harmi, me päästiin nyt tähän. Ei, miten sä et tiedä, mikä on pelto? En minä muistanut, mikä vittu se oli. Saatana juntti, kaupunki juntti, oikeesti joku amiskoululainen vittu perkele. Oikeesti! Maatilalla heinäalue, missä kasvatetaan kaikkea, niin joku saatana. Ilmastoliitto. Vois siihen sanoa. Mä yritin selittää peltosen suksiikin, kun mä tulin niinku epätoivoiseksi. Peltosen suksi, talvisuksi. Okei, mutta tota... Talvisukset, niin. Heinäalue, missä ajellaan maalla traktorilla kasvatetaan kaikkea. Talvisukset, vittu. No mulle... Ei kun sä oot sille, että voi vitsi, mä oon kadottanut mun avaimet, niin se avainten kadottaminen on. Hauskaa. Sulla on joku, sä haluat, että tää asia ratkaistaan tai silleen niinku... Kuin... Kadoksissa. Siis, jos sulla on ammuttu selkään, niin se on aika vitu iso. Ongelma! Joo. Vittu oikeesti. Okei, kummatkin liikkuu yhden. Kummatkin liikkuu yhden. Ah, me päästään kasiin. Nyt mä saan selittää tällä kertaa, nice. Joo. No ei täällä kuotaan V-logei. Ehkä. Makuuhuone. Pistä mun arvausmoodi päälle.
Joo. Otapa ihan vitusti kortteja, nyt mulla on semmonen tunne, että nyt menee ihan vitusti. No niin, ylähtee kuule. 10-11. Vittu, nää kaikki on väärinpäin. Lehdessä on tällainen ja siihen laitetaan aina kaikki hyvät jutut. Vitsikirja. Ei. Vitsikirja. Lehdessä on aina vitsikirja. No, vitsikirja, saatana. Lehdeni siinä niinku ensimmäisenä. Mä tein parhaat jutut. Vitsikirja. Vitsikirja ei edes ole. Ei lehdessä oo omaa kirjaa mukana. Mä veikkaan, että me voitetaan nyt. Ota sieltä! Anna, laita päälle vaan! 10-11. Tyyne puusti sen. Haamu. Joo, sitten näitä. Noi tulee noi kirii tuolla. Joo, vauhdilla tullaan. Mä olen kohta sinisen ukon luon. Sä kun ne ruminosat, millä sä kävelet, niin niille tulee kylmä, ja sä et halua, että niille tulee kylmä, niin sä ostat tällaiset. Saunan. Ei, kun... Saunan! Paavo, hoiti rättätätä. Rättätätä. Vittu Viro muukki kääntää oikeesti. Paras, mitä mä tiiin. Noniin. Minkä takia sä heilästä selit? No, kun siis sinulle selitin ihan yhtä paljon. Miksi sä arvannut, vitu idiootti? Sä tein itseään päin vittua. No ei me kyllä, me siihen arvattiin kumminkin. Monta me saatiin. Sen takia se menikin päin vittua, jos te se arvasti. Ei me vielä, me päästiin vaan 3 eteenpäin. Onko ne eteenpäin? Kyllä me tästä kuulee. Montakohan tässä on? 1, 2, 4. Mä otan 19. Mä otan 19. Joo, 1, 2. Joo, kun se alkoi. Joo, selitin. Vittu, kun mä en näe tota saatiin. Ei vittu käännä sitä eellä. Oi valauta. Ei, tää on ihan kusetus nyt tää. Ei mä näin. Miten pahoin noin monta korttia sen vitu käärin? No niin, eli sä skippaisit tuo 2 korttia, se on -2. No mitä vittu, kun en mä edes nähnyt niitä. No niin, eli sä meet lääkäriin, ne tekee siellä saksilla avaa sut. Leikkaus. Joo. 2 meni kyllä oikein. No mitkä 2? Mä en nyt enää tee, kun se Jepe suklasi oli. Mä enää niin, mutta tiedä. Kun minä tänä kirjanpitoon merkissä teemme 3 väärin 1 oikein. No mennään sitten. Me ollaan hävitty tää juttu. Kattokaa, te teette itsemurhaa. Voi vielä paljon uskaltaa.